Lähtö hyväksytään. Kaksi Sahara Hotmama hyvin liikkeelle. Se rinnalle kolme Poetry in Motion. Kiihdytykseen laukkaa kuusi Willow Pride. On nopeasti ravi äskelelle, jää kuitenkin porukan hännille. Kärkeä kaksikosta runsaasti 10 metriä numeroon yksi Calabria. Sisärataa seuraavana neljä Quite Fabulous. Ensimmäisessä karteessa laukkaa viisi Arcadia. Nyt on laukalla kaksi Sahara Hotmama. Näin kolme Poetry in Motion johtaa parilla 10 metrillä numerolla yksi Calabria, josta runsaat 10 metriä numero 4 Quite Fabulous ja tämän takana kuusi Willow Pride. Takasuoraan mennään ja avaus puolikassa illan ensimmäisessä lähdössä aikaan 18,5, puolitoista kerrosta on matkaa maaliin ja mennään numeron 3 Poetry in Motion tahtiin. Yksi Calabria seuraa johtava, neljä Quite Fabulous on kolmas sisällä, sen rinnalle kääntää kuusi Willow Pride ja se vauhdilla etenemään toisesta rataa pitkin kohti kärkihevosta. Kärki nelikosta on rusaat 10 metriä, tulevat kaksi Sahara Hotmama ja viisi Arcadia ollaan kaartumassa etusuoralle. Kolmivuotislähdössä ja tässä lähdössä kaikki osallistujat tammaa hevosia. Kolme Poetry in Motion on johtanut koko matkan. Kuusi Willow Pride laukkasi kiihdytyksen, on nyt kiertänyt kuitenkin johtavan rinnalle. Ja kärkikaksikolle 1000 metriä mennään aikaan 20,0. Tasaista on menty, lähdetään viimeiselle kierrokselle ja vauhti alkaa kiihtyä. Yksi Calabria seuraa johtava, neljä Quite Fabulous, kolmas sisällä, neljä sisällä, kaksi Sahara Hotmama ja näiden rinnalla toista rataa pitkin viisi Arcadia. Tallikarteesta on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja kolme Poetry in Motion saa painetta numerolta 6 Willow Pride, kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Yksi Calabria on johtavana takana, neljä Quite Fabulous tulee kolmas sisällä, kääntää nyt toiseen ulos, kun viimeistä kertaa ollaan takasuoralla, kolmas ulkona viisi Arcadia ja kaksi Sahara Hotmama sisärataa viimeisenä, kärki kaksikolle kolmas puolikas mennään aikaan 16,0. Vauhti on hyvä ja viimeiset 500 metriä käynnistyy, kolme Poetry in Motion johtaa, kuusi Willow Pride vaatii rinnalla vauhtia, yksi Calabria tulee tämän kaksikon takana, nostaa nyt toiseen ulos. Näin neljä Quite Fabulous pääsee etenemään sisärataa pitkin johtavan tuntumaan. Kärki kaksikolla runsaat 300 metriä matkaa maaliin ja kolme Poetry in Motion on johtanut juoksun jokaista metriä. Kuusi Willow Pride on johtava rinnalla ja vaatii vauhtia. Yksi Calabria toisessa ulkona, neljä Quite Fabulous johtavan takana. Loppusuoraan tullaan ja kolme Poetry in Motion johtaa, mutta kuusi Willow Pride haastaa. 100 metriä matkaa maaliin ja kuusi Willow Pride saa yliotteen. Kolme Poetry in Motion kuitenkin vastaa rintarinnan tulla. Ykköseksi puristaa numero 6 Willow Pride. Ensimmäisessä lähdössä viimeiset 500 metriä 16.5 siista 500 16.5. Ja nyt on toisen lähdön esittelyyn aikaa 10 minuuttia 10 minuuttia till defilering lopp 2. Vahvistetaan ensimmäisen lähdön voittajaksi numero 6 Willow Pride, Ari Moilanen, se kilometriaika 17.9. Jinen saapuu etusuoralle esittäytymään illan ensimmäisen lähdön voittaja valjakko numero 6 Willow Pride ja Ari Moilanen. Markku Nieminen on valmentaja, IMT Talli Oy Porista omistaa ja IMT Talli Oy Porista on myös kasvattanut hevosen. Voittotulos 17.9, oikein lämpimät onnittelut.
vahvistettu tulojärjestys lähdössä 1-6 Willow Bride, 3 Poetry in Motion, 4